Tässä on sellainen pieni ongelma, että me eletään yltäkylläisyyden keskellä, mutta olemassaolon tarkoitus on kateissa. Ja se johtuu siitä, että meillä on kovin kapea ihanne siitä, miten tämä elämä pitäisi elää. Eli me yritetään maksimoida vaurautta joskus keinolla millä hyvänsä. Jos me haluttaisiin nyt löytää sitten sellainen tapa olla ja elää ja rakentaa yhteiskuntaa, että me merkityksen kautta lähestyttäisiin sitä, niin meidän pitäisi löytää systeemisempi ymmärrys tästä olevaisuudesta. Koska silloin kun me liitetään omaa elämäämme itsemme ulkopuolella oleviin arvokkaisiin päämääriin, silloin syntyy merkitys. Eli tällainen järjestelmäymmärrys auttaisi. Toinen juttu on se, että pitäisi määritellä, minkä verran riittää. Riittävyyskeskustelua ei käydä, koska kun riittävästi on vähän enemmän, päädytään jatkuvasti kasvavan kulutuksen tielle. Mutta se on tie, josta tulevat sukupolvet ei ehkä peukuta. Kolmas juttu on satsata sosiaaliseen vaurauteen. Eli tarkoitan sitä, että otetaan toisistamme irti se sosiaalinen pääoma, jota meillä on antaa, eli ne erinomaisuudet, joita me kaikki halutaan, että meissä noteerattaisiin. Eli me halutaan saada tunnustusta arvokkuudestamme ja meissä kaikissa on sitä. Tarkoitan niitä erinomaisuuksia, joiden avulla meillä on syytä antaa toisillemme tunnustusta arvokkuudestamme. Ja kun näillä periaatteilla rakennetaan omaa arkea ja yhteiskuntaa, saadaan muodostumaan sellainen yhteiskunta ja elämäntapa, josta tulevat sukupolvet peukuttaa meille. Kiitoksia.